Herran rauhaa kaikille. Jeesuksen nimen. Olisi paljonkin asiaa. Mä en muista sun etunimeä. Petri. Mä ajattelin Petristä tuossa, että Herra on antanut hänelle valtaisen lahjan soittaa kitaraa niin, että se tempaa mukaansa oikein. Oikein Herran nimessä. Mä muistan niin omista ajoista, kun mä ostin kitaran, semmoisen Yamaha-kitaran. Ja se maksoi vielä 700 markkaa ja ajattelin, että minustakin tulee kitaran soittaja. Mä harjoittelin kovasti ja sitten menin lastenkotiin töihin ja lainasin pojille sitä siellä lastenkodissa. Ne möi sen 50 markkaa. Siihen loppui minun ura kitaran soittajana. Mutta meille Herralle on antanut jokaiselle sellaisen taidon palvella häntä. Ja tässäkin kohtaa hän sanoi minulle, että niin Paavalin kautta, että Herran voima ei ole näissä sanoissa, vaan hänen valtakuntansa esiintyy voimassaan pyhässä hengessä, tietysti korintolaiskirjeessä löytyy tämä. Mut kiitos Herran siitä, että me saamme olla hänen palvelijoitaan. Silloin alkuaikoina, kun en muista, että 7 vuotta on ihan liian pitkä aika minulla ainakin, että minun pitäisi jotain muistaa. Mutta mä luulen, että me oltiin vaimon kanssa silloin ihan ensimmäisiä aikoja täällä. Ja todennäköisesti ne penkit oli näin päin, niin kuin nytkin on ollut joskus toisinpäin. Ja ajattelin silloin, että käydään katsomassa, minkälaista siellä on ollut. Ja minä laitoin vaimon kanssa sellaisen merkille, joka voidaan kiteyttää sanalla ilmapiiri. Täällä oli semmoinen ilmapiiri, että sinä olet tervetullut. Ja mä koin vaimon kanssa silloin sellaista, ei kukaan sitä ääneen sano, mutta sellaista, sanotaan nyt vaikka kliseenomaisesti, sanomatonta rakkautta, sellaisen rakkauden ilmapiiri siinä, että täällä on hyvä olla ja ihmiset, jotka täällä ovat, niin ovat ihmisiä, jotka ikään kuin toivottavat sillä läsnäolollaan toiselle hyvää. Kuinka paljon sellaisia paikkoja on, jotka ovat vastakkaisia tälle? Eilen käveltiin vaimon kanssa, jostain kumman syystä nyt piti lähteä tuonne saarelle katsomaan, että mitä se meripäivä on niin kuin iltapäivästä tai vähän jälkeen iltapäivän. Ja sitten ajattelin sitä meininkiä siellä, kun käveltiin ja tunsin jo, että selkä tulee kipeäksi, että ei kävellä pitkää matkaa. Niin se ilmapiiri kertoi minulle sen, että tämä ei ole se paikka, missä ainakaan minä haluan viihtyä. Ja tänäkin päivänä, kun me nyt voidaan jokainen tietää se, että mitä tuolla saarella ihmisiä on, jotka ovat ihan täysin hukassa. He eivät tiedä yhtään siitä, että onko se paikka heidän omansa, mutta he ehkä tapansa mukaan menee meripäiville, koska ovat siellä ennenkin olleet. Hakemaan jotain sellaista, mitä he eivät itsekään tiedä. Ja ehkä todennäköisesti jo ovat niin kuin ajatelleet silläkin tavalla, että kyllä se sieltä joskus onnistuu löytymään. Mutta niin kuin veli tässä todisti omasta elämästään, että onko ne nyt sitten meripäivät kenen kohdalla tai mitkä päivät tahansa, niin eivät ne kuitenkaan ole tuoneet sitä sydämen rauhaa, mitä jokainen sieltä todennäköisesti lähtee etsimään. Ja me tiedämme, me jotka olemme uskon herätyksen kokeneet, että me olemme myöskin olleet osattomia ennen sitä Jumalan rauhasta. No kyllä sitä uskossakin, sitä rauhaa on sitten monella tapaa yritetty sekoittaa ja onnistuttukin siinä oikein hyvin. Mutta se, mistä me sitä rauhaa lähdemme etsimään. Että se ei ole siitä maailman humusta, eikä siitä, mikä on maailmasta, vaan se on taivasten valtakunnan lahja meille, Jumalan rauha. Koin myöskin sen vahvan synnin tunnon siinä ennen Jumalan herätystä siitä, että mun toivo on oikein vahvasti, että en enää loukkaa toisia ihmisiä omilla käytöksillä, niin koin sen Jumalan herättävän voiman Pyhän Hengen kaudella. Kiitos siitä, Herra. Mulla on sellainen raamattu, jota mä oon joskus pitänyt opiskeluaikaan. Tää on hirveän kulunut ja rähjänä. Mä en tiedä, onko tää jäänyt jonkun telaketjun alle, mutta ei tätä ole paljon luettu.
mutta ilmeisesti tämä on vaan muuten niin räjääntynyt. Te olette maailman valkeus. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä. Niinpä. Eikä lamppua sytytetä ja panna vakana alle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidän valonne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät teidän isänne, joka on taivaissa. Joo. Täällä viime lauantaina pyysin, rakkaat ystävät, teiltä yhdessä rukousta siitä, kuinka se minun sisareni tytär Maarit aikoo kääntyä mormoniksi. Ja rukoilin sitäkin, että Herra lähettäisi sinne jonkun, ihan puhtaasti jonkun muun kuin minun. Ei minulla tuntunut olevan siinä kohtaa mitään tekoa. Mutta kuitenkin tilanne ajautui siihen, että sisareni piti hanakasti kiinni tuosta viime keskiviikon päivästä, sovitusta päivästä, vierailupäivästä, ja se Maarit oli siellä sitten kotosalla. Ja mä mietin sitä asiaa ja rukoilin sitä samalla ja rukoilin sitä ennenkin jo, että Herra, anna nyt semmoinen sysäys tai merkki tai mikä tahansa, että jos sä tahdot, että mä avaan suuni Maaritin kuullen siitä, että mitenkä minun mielestäni asia on sen mormoniasian kanssa ja millä tavalla Jumala kuvaa ja millä tavalla se poikkeaa meistä kristityistä ja millä tavalla me emme heitä kutsu kristityksi ja mistä se johtuu ja niin edelleen, että anna siihen vahva merkki. Ei sitä merkkiä tullut. Sitten minä kuitenkin rohkenin Jeesuksen nimessä avata suun. Ja kysyin sitten Maaritilta, että millä tavalla sinä olet ajatellut sen asian, että sinusta tulisi mormoni. Ja se, en käy tässä sitä keskustelua läpi, mutta se ajautui siihen, että kysyin sitten viimeinään Maaritilta, että mä näen sinussa sen pelon, niin kuin itsessäkin aikaisemmin, että pelastunko minä? Pelastunko minä? Jos minä nyt satun kuolemaan, niin pelastunko minä? Mihin joo, minä joudun? Joo. Ja Maaritilla näytti olevan tuo sama pelko siitä, joo, että mihin hän joutuu. Ja kysyin sitten, että näyttää siltä, että sinä haluaisit tuntea Jeesuksen omana vapahtajana. Mutta kun me tiedetään, että vanhempien painostus voi olla niin monenlainen, ja täälläkin mä sellaisen vahvan kontrollihengen heidän kotonaan tunsin, koska tiedän sen taustan tarkkaan. Mutta pyysin sitten äidiltään lupaa, että voinko hänen kanssaan kahden keskustella hänen omassa huoneessaan. Ja tilanne ajautui sitten siihen, että viimeinen häneltä kysyin, että haluatko sinä antaa elämäsi Jeesukselle? Haluatko sinä, että sinä saat tässä hetkessä kaikki syntisi anteeksi? Joo, kyllä. Ja niin tuo tyttö joutui hyvin suuren liikutuksen valtaan, niin kuin Herran edessä vaan voi joutua. Ja Herran sana kosketti häntä. Ja tämä kysymys kosketti häntä, niin hän antoi elämänsä Jeesukselle. Halleluja! Kiitos Herran siitä. Kiitos Jeesus. Meidän tulee olla maailman valo. Ja meidän tulee julistaa Jumalan sanaa ja evankeliumia. Niin moni tänä päivänä eksyneet ihmiset tarvitsevat Jumalaa. Joita Jumala, joihin hän on jo kylvänyt siemen, joka siellä itää, joka monella tavalla estyy niin kuin kasvamasta täyteen mittaan. Mutta Herralla on jokaiselle oma aikansa. Ja niin hänen ajassaan tapahtuu ihmeitä Jeesuksen nimellä. Kiitos siitä, Herra. Halleluja. Vielä hetki rukoillaan. Kiitos Jeesus, kiitos, Jeesus siitä. Kiitos. Niin moni tarvitsee, Herra, sinua. Ja me rukoilemme tässä, että sinä pidä meitä maailman tässä pimeyden ajassa valonassa. Ja jos me emme sitä ole jostain syystä, että meillä on jonkinlainen epäilys siitä itsestämme, että olenko minä kyvykäs tekemään Herran sinun työtäsi tässä pimeässä maailmassa, niin sytytä sinä meissä se hengen valo. Ja se tuli, että me kannamme sitä soihtua, sitä kirkasta valoa, joka on taivaassa sytytetty.
että tässä maailmassa ihmiset pelastuvat, joihin sinä olet jo kylvännyt sen siemenen, että heissä on palo, Herra, sinulle. Kiitos, rakas Jeesus, siitä, että sinä olet meidän vapahtaja. Sinä olet maailman valo, niin kuin sinä sanot, Jeesus. Ja jotka sinua seuraavat, eivät pimeässä kulje. Kiitos siitä, että sinä niin monen tänäänkin johdat, Herra. Kiitos, kiitos siitä etsikkoajasta, että sinä monen sydämeen laitat. Ja poista meistä kaikki pelko, pelkuruus. Kiitos, Herra, siitä, että sinä annat meille rohkeutta julistaa hyvässä paikassa sinun sanasi. Oikeassa paikassa. Ja siunaa tätä seurakuntaa, Herra Kristus. Ja siunaa sen palvelijoita, Herra, että he tässä alueella, joka paikassa julistavat sinun pyhää sanasi, joka ei palaa samanlaisena takaisin. Niin kuin sademaan lankea, ei sinun sana tyhjänä palaa takaisin, Herra. Siunaa tämän seurakunnan papistoa ja Herra, siunaa vanhemmistoa. Kiitos, Jeesus, rakas Jeesus, että sinä meitä siunaa ja varjele ja armossasi johdat tästä vuosia eteenpäin, että me saamme kulkea sinun jalan jäljissä. Ylistetty ja kiitos olkoon sinun nimesi. Vielä siunataan. Kiitos, Herra, tulokasta tässä veljeä, joka on liittynyt tähän yhtyeeseen. Kiitos siitä. Siunaa heitä joka ikisellä soitolla. Kiitos, Kristus Jeesus. Ja anna heille palava mieli soittaa ja palvella sinua. Kiitos, Herra. Ylistetty ja kiitetty olkoon. Aamen, Jeesuksen nimessä.